Delicate balance, eli herkkä tasapaino. Kolibrin viisaus. Anna elämän herkullisen nektarin tuoda sinut takaisin omaan keskukseesi. Olet ajautunut hieman väärälle kurssille ja viisas kolibri on täällä tönäisemässä sinua takaisin kohti keskustasi, missä tämä hetki virtaa tasaisesti ja jossa polkusi avautuu helposti ja selkeydellä. Viisas kolibri kertoo, että elämä ja koko luonto vaativat herkkää tasapainoa, ikään kuin tanssia, kuten esimerkiksi lasku- ja nousuveden välillä, antamisen ja ottamisen, työntämisen ja vetämisen välillä. Sinä, rakas, olet loistavasti suunniteltu olento, jolla on tarkat parametrit, jotka auttavat sinua selvittämään, milloin olet kallistumassa liian voimakkaasti yhteen suuntaan. Tunteidesi ja kehosi antavat sinulle mittareita, kuten väsymyksen, uupumuksen, stressaantumisen, hämmennyksen tai ahdistuksen tunteita. Tärkeintä on tuntea oma linjasi ja aistia, kun olet ajautumassa pois kurssilta. Kuvittele hauras lasi, joka heiluu pöydän reunalla. Mitä nopeammin palautat sen vakaalle alustalle, sitä paremmat mahdollisuudet sinulla on välttää sen rikkoutuminen. Sinua ohjataan palauttamaan tasapainosi seuraamalla kolibrin esimerkkiä, jonka tehtävänä on aina ruokkia itseään ottamalla mettä niin paljon kuin se tarvitsee. Käytä hetki miettiäksesi, missä voit lisätä elämääsi lisää makeutta tänään. Jos tunnet olosi masentuneeksi, on aika hemmotella itseäsi lämpimällä kylvyllä, ottaa päiväunet, lähteä kävelylle tai soittaa ystävälle, joka saa sinut aina hymyilemään. Toisaalta, jos olet viime aikoina tuntenut olevasi jumissa tai kyllästynyt, voi olla aika luoda enemmän energiavirtaa toiminnan kautta, kuten liikunnan, luovan projektin parissa tai pitämällä päiväkirjaa ajatuksista ja tunteista. Tiedät intuitiivisesti, mitä tarvitset. Lopuksi viisas kolibri muistuttaa, että sinulla on aina käytettävissäsi maaginen vastalääke. Hengityksesi. Pysähdy tänään usein, huomioi hengityksesi ja ota useita pitkiä sisään- ja uloshengityksiä. Voit myös harjoittaa tasapainoasi seisomalla yhdellä jalalla, esimerkiksi kokeilemalla jooga-asentoa nimeltä puu. Harjoittelemalla pysyt vakaana sekä jaloillasi että elämässäsi. Pian pääset kohoamaan suloiselle, stressittömälle polulle, jossa on helppoutta, sujuvuutta ja hauskanpitoa. Ja affirmaatio on: mieleni, kehoni ja henkeni ovat tasapainossa.